Tänään vietämme pyhän kolminaisuuden päivää. Kristillisessä uskossa uskomme ja opettamme, että Jumala on yksi, mutta kolmessa persoonassa, Isässä, Pojassa ja Pyhässä Hengessä. Jumala kolmessa persoonassa tunnetaan yleisesti kolmin yhteisenä Jumalana. Vaikka tämän päivän evankeliumin fokus ei ole kolminaisuudessa, selitän aluksi muutaman asian. Ensimmäiseksi Isällä, Pojalla ja Pyhällä Hengellä on sama jumalaisen luonto. Ymmärtääksesi asian paremmin voit pohtia uskon tunnusta, jonka lausumme jokaisessa messussa. Tänään kiitos. Tämän saaran jälkeen lausun se. Ja toiseksi, jokaisella jumaluuden persoonalla on hieman erilainen rooli ihmiskunnan pelastamisessa. Pelastukseksemme perustuu Isän valtaan ja rakkauteen. Siksi Johannes kirjoitti, että sillä Jumala rakasti maailmaa ja hän lähetti oman poikansa. Ja sitten Pojan kuoleman ja ylösnousemuksen. Ja siksi sanomme, että Jumala oli Kristuksessa sovittamaan maailman itseen. Ja sitten on Pyhän Hengen uudesti synnyttävän voima ja sinetin. Ensimmäisessä Pietarin kirjassa sanotaan näin, ja jotka Isä Jumala suunnitelmansa mukaisesti on Hengellään pyhittänyt elämään Jeesukselle Kristukselle kuuliaisina ja hänen verellään puhtaaksi viimeisenä. Kolmanneksi, yksikään jumaluuden persona ei toimi itsenäisesti yksin. He tekevät koko ajan työtä yhdessä. Esimerkiksi Jeesuksessa kasteessa kuulemme Isän puhuvan ja näemme Hengen laskeutuvan Pojan ylle, joka kastettiin. Tai vaikka nyt puhumme Pyhästä Hengestä, itse asia Pyhä Henki auttaa meitä ymmärtämään tämän mysteerin, kuka Jumala on. Ja siksi Pyhä Henki kirkastaa Jeesus, joka edustaa Jumalaa. Monia erinomaisia kirjoja on kirjoitettu kolminaisuuden aiheesta, suosittelen lukekaa niitä. Ja on ollut huippuja saarnojakin, varmasti te olette kuulleet niin. Tänään keskitymme vain siihen, mitä evankeliumissa kerrotaan. Joten nostamme nyt kuulemaan tämän päivän evankeliumin lukukappaleen niin kuin Johannes on kirjoitettu. Hän tuli Jeesuksen tykö yöllä ja sanoi hänelle, Rabbi, me tiedämme, että sinun opettajaksi tulemiseksi on Jumalasta, sillä ei kukaan voi tehdä niitä tunnustekoja, joita sinä teet, ellei Jumala on hänen kanssaan. Ja Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, totisesti, minä sanon sinulle, joka ei synny uudesti ylhäältä, se ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Nikodemus sanoi hänelle, kuinka voi ihminen vanhana synnyä? Ei hän voi jälleen mennä äitinsä kohtuun ja syntyä. Ja Jeesus vastasi, totisesti, minä sanon sinulle, jos joku ei synny vedestä ja hengestä, ei hän voi päästä sisälle Jumalan valtakuntaan. Mikä ihan lihasta on syntynyt, on liha, ja mikä hengestä on syntynyt, on henki. Älä ihmettele, että minä sanoin sinulle, teidän täytyy syntyä uudesti ylhäältä. Tuuli
puhaltaa, missä tahtoo. Ja sinä kuulet sen huminan, mutta et tiedä, missä se tulee ja minne se menee. Niin on jokaisen, joka on hengestä syntynyt. Nikodemus vastasi ja sanoi hänelle, kuinka tämä voi tapahtua. Ja Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, sinä olet Israelin opettaja, etkä tätä tiedä. Totisesti, totisesti minä sanon sinulle, me puhumme, mitä tiedämme ja todistamme, mitä olemme nähneet. Ettekä te ota vastaan meidän todistustamme. Jos ette usko, kun minä puhun teille maallisista, kuinka te uskoisitte, jos minä puhun teille taivaallisista? Ei kukaan ei nousu ylös taivaaseen, paitsi hän, joka taivaasta tuli alas ihmisen poika, joka on taivassa. Ja niin kuin Mooses ylensi käärmeen erämaassa, niin pitää ihmisen poika ylennettämään, että jokaisella, joka hänen uskoo, olisi iankaikkinen elämä. Istukaa. Niin ehkä olet kuullut jo, että ihminen tekee yli 35 000 päätöstä yhden päivän aikana. Useimmat niistä ovat aika yksinkertaisia. Esimerkiksi mitä pukea yleen, missä istua, mitä syödä, seuraava ateria, mitä kaista ajaa, otaako toinen kuppillinen kahvia ja niin edelleen. Ja voin uskoa, että tänäänkin kun tulit täällä kirkon, sä mietit, että missä istuisit. Tai oli yksin kertaa, että nyt mä istun tässä. Mutta sekin oli päätös. Tällaisia päätöksiä on helppo tehdä. Ja niillä on hyvin vähän seuraamuksia. Esimerkiksi jos joku haluaisi istua siellä takana, ehkä seurauksia on se, että hän ei voi kuulla hyvin. Varsinkin kun puhuja on tämä ulkomaalainen, jonka monet sanat ei mene hyvin kuin suomalaiset. Mutta jotkut päätökset sen sijaan ovat vakavampia, niiden vaikutukset ovat pitkäkestoisia. En tiedä, minkälaisia päätöksiä sinä päivittäin teet ja mitenkä ne vaikuttavat elämässäsi. Mutta ystävät, on olemassa myös niin sanottuja suuria päätöksiä. Niiden vaikutus ei rajoitu pelkästään elämään tässä maailmassa, ne vaikuttavat myös ikuisuuteen. Tämän päiväinen evankeliumin teksti kääntää katseemme yhteen suuren päätöksen uudesta elämästä, niin kuin kuulimme keskustelun, jonka Jeesus kävi Nikodemuksen kanssa. Jos olet katsonut uutisia, tiedät maailman tilanteen. Pakolaisia virtaa Euroopan, Lähi-idästä ja jossakin vaiheessa Afrikasta. Ja täällä Suomessakin on paljon pakolaisia. Muistan kerran joku ajatteli, että minäkin olen pakolainen. Joten hän kysyi, että oletko tullut Parhaasta? Sanoin valitettavasti, minä en ole pakolainen. Voit kuvitella, miltä se miehen tuntui silloin, kun sanoin, että en ole pakolainen. Eli heidän tarinansa, nämä pakolaiset, on suuri. Heidän maansa, esimerkiksi Syyria, on keskellä sisällissotaa. He jakavat kaiken paetakseen väkivaltaa. Ja jotkut ovat arvioineet, että noin 11 miljoonaa henkilöä on paennut maasta sen jälkeen, kun väkivaltaisuudet alkoivat vuonna 2016. Olemme nähneet raportteja, jotka osoittavat, että näitä pakolaisia on tullut moniin eri maihin ja
jotkut ovat ajautuneet jopa Suomeen. On vaikea katsoa pakolaisia. On varmasti ollut muskettavan nataa aidan tai portin sulkeutuvan ja jättävän jotkut ulkopuolelle. Yhtenä iltana haastateltiin erästä isää, joka oli päässyt pakenemaan viimeisimpien joukossa. Kaikki tarinat ovat jotenkin erilaisia ja kuitenkin niin samanlaisia. Tämä kyseinen mies piti lapsia lähellä ja sanoi, jätin kaiken heidän vuoksensa. Haluan antaa lapsilleni tulevaisuuden. Hänen tuntensa olivat hyvin voimakkaat. Voiko kukaan täällä kyseenalaistaa tuon miehen rakkautta lapsiaan kohtaan? Hän muutti koko elämänsä lastensa tähden. Se on kertomus kristillisestä uskosta, kuinka paljon sinä olet valmis muuttamaan elämässä Jumalan tahdon. Jos tuo saa sinut ajattelemaan, sano vain aamen. Tänä aamuna löydämme itsemme Johanneksen evankeliumin 3. luvun tapahtumien keskellä. Johannes on sijoittanut tämän kertomuksen eri kohtaan kuin 3 synoptisessa evankeliumissa. Matteus, Markus ja Luukas ovat kuvanneet Jeesuksen puhdistamassa temppelin julkisena toimintansa lopun vaiheessa. Sen on ikään kuin huippennuskohta. Ja Johannes toimi eri tavalla. Hän ottaa esille temppelin puhdistamisen heti Jeesuksen aloitteeseen työtään. Ja tuo asia on tärkeä yhdestä syystä. Eli Jeesus sai hyvin vaikutusvaltaisten ihmisten huomioon osakseen jo heti alusta lähtien. Myös Nikodemus kuului noiden vallanpitäjien joukkoon. Ensimmäisen jakeen toisen osan mukaan hän oli juutalaisten hallitusmiehi. Se tarkoittaa, että hän oli kivennyt ammatissaan korkeimmalle portalle. Ja voimme varmuudella sanoa, että Nikodemus vietti päivänsä vastaten toisten kysymyksiin. Ja tämä kertomus on ainutkertainen, koska nyt hän on itse kysyjän paikalla. Kaikesta, mitä tästä luvusta on aikojen myötä kirjoitettu, yksi asia on tärkeää muistaa. Tämä ei ole mitään muuta kuin Jeesuksen ja Nikodemuksen käymä yksityinen keskustelu. Ja Johannes, evankeliumin kirjoittaja ja toimittaja, on se, joka on nostanut tämän yksityisen keskustelun yleisen huomion kohteeksi. Tämä kertomus on toisaalta yksinkertainen ymmärtää, mutta toisaalta taas hyvin vaikea. On helppo ymmärtää, mitä tapahtui. Kuitenkin on vaikea ymmärtää, mistä siinä sanottiin. Toisin sanoen, mitä Jeesuksen ja Nikodemuksen keskustelussa käyttämät sanat oikeasti tarkoittivat. Jakeen 2 mukaan Nikodemus tuli Jeesuksen luo yöllä. Se asia jo yksinään on hämmennystä aiheuttaa. Miksi hänen piti tulla yöllä? Jotkut sanovat, että hän meni yöllä, koska pimeys auttoi häntä piilottamaan todellisen identiteettinsä. Eli miltä näyttäisi, jos luotettava yhteiskunnan jäsen menisi Jeesuksen luokse, jolta puuttui juutalaisen yhteiskunnan antaman valtuudet. Siksi hänen piti mennä yöllä, ettei kukaan näkisi hänet. Mutta jotkut puolestaan sanovat, että hän meni Jeesuksen
Luo yöllä, jota he kaksi voisivatkin puhua rauhassa häiritsemättä. Koska päivällä oli paljon ihmisiä, jotka tulivat ja halusivat kuulla, mikä Jeesus oli puhumassa. Siis Jeesuksen luo, koska eikä mistään näin, että päivän työt oli tehty, mistään välittämättä Nikodemus meni Jeesuksen luo, koska mestari oli tehnyt hänen niin suuren vaikutuksen. Ei kukaan tavallinen mies olisi pystynyt tekemään sellaisia tunnustekoja. Hänen on täytynyt tulla Jumalan luota. Ja Jeesus kuuli näiden ystävällisten sanojen taakse ja ymmärtää todellisen aiheen pelastuksesta. Jeesus sanoo jakeessa 3, että kukaan ei voi pelastaa päästä Jumalan valtakuntaan, ellei hän synny uudesti ylhäältä. Ja nyt on jo yli 2000 vuotta siitä, kun nämä kaksi miestä keskustelivat ja yhä maailma kampailee noiden sanojen kanssa. Mitä se tarkoittaa? Joten meidän ei pitäisi olla yllättyneitä, että Nikodemus painisteli niiden kanssa tuona yöllä. Hän ajatteli, että Jeesus puhui fyysisestä syntymisestä, menemisestä takaisin äitinsä kohtuun, mutta Jeesus puhui hengellisestä syntymästä. Ne kaksi ovat yhtä erilaisia toisistaan kuin yö on päivästä. Fyysisestä syntymästä hetkestään lähtien ihmisen on ponisteltava pysyäkseen hengissä. Elämän päämäärä on säilyä hengissä, joten tärkein henkilö omassa maailmassasi olet sinä. Uuden syntyminen hengessä on eri asia. Siitä hetkestä eteenpäin, kun olemme syntyneet hengestä, tärkein henkilö on Jumala. Hengellisesti kypsymättömät ihmiset elävät itseään väärin. Hengellisesti kypsyt puolestaan elävät Jumalalle. Kumpi on sinulle tärkeää? Oletko sinä maailman kaikkeuden keskus vai onko se Jumala? Älä murehdi vastauksesta. Meillä on kaikki on tässä asiassa vielä paljon työtä tehtävänä. Vien meidän nyt vähän syvemmälle. Ajattelemme usein, että Jumala on uskonut meille vapaan tahdon. Toisin sanoen Jumala voi kyllä ohjata historian kulkua, mutta sinä itse ohjaat omaa elämässä. Valinnat, joita teet, ovat omia valintojasi, joten vastuun taakka lepää omilla harteillasi. Ja siksi alussa sanon, että joka päivä ja joka hetki sä tarvitset päätä. Se on sinä, joka päätä. Jumala ei voi päätä sinun puolestasi. Kovin monet asiat elämästä varuvat tyhjien valintojen vuoksi. Toivon, että sinä valitset viisasti. Aiotko elää elämää, jossa olet oman maailman kaikkeutesi keskus, vai oletko uudesti syntynyt hengellisesti ja Jumala on nyt maailman kaikkeutesi keskus? Lukemamme teksti saattoi vaikuttaa hyvin yksinkertaiselta, mutta hyvät ystävät, se sisältää suuren sanoman. Nikodemuksen täytyy tehdä valinta, oma päätös. Muistakaa, hän oli hallintoneuvoston jäsen. Keskustelemaan meneminen Jeesuksen kanssa merkitsi neuvoston ja heidän uskonsa petämistä. Mietti vain, jos muut olisi nähnyt häntä menemään siellä, mitä he olisivat tehneet hänen kohtaan.
El canicolibus, por eso hay que pois. Mutase el tío san nicolibus. Hamnati es sucesa, yo taigo. Yo es hanteke taike taman, hanen taik ola inhumanasta. Voy me coques tu espera, voy me tier tu espera. Hanteke pato se ya meni es se nuo, ya ya tu kaike mitahane la oli. Heran keskustelun sa paljasta meille yhden tärkeimmistä asioista, joka meidän kristittyinä tulee tietää. Se on toinen syntyminen. Tuo asia, mitä toiseksi kutsutaan, on tärkeä. On olemassa tämä toinen syntymä ja siitä on vielä jotain, mitä kutsumme toiseksi kuolemaksi. Jokainen ihminen tulee tämän maailman ensimmäisen syntymän kautta, mutta kaikki eivät ole uudesti syntyneet. Ja siksi saarnamme ja opetamme Jumalan tahto, että kaikki saisivat syntymä uudestaan. Toinen syntymä tuo ihmisen Jumalan perheeseen. Kaikki syntyneet ihmiset kuolevat. Minä kuolen, sinä kuolet. Mutta siitä on niitä, joilla on toinen kuolema. Toinen kuolema tulee niille, jotka ovat ilman toista syntymää, eli hengellistä syntymää. Ja se on se kauhea kuolema, koska se erottaa meitä Jumalasta. Johanneksen evankeliumi painottaa, että Jeesus tuli maailman antamaan ihmisille elämä, iankaikkinen elämä. Tämä iankaikkinen elämä, joka löytyi Jeesuksessa, saamme sen, kun synnymme uudesti. Ihminen vaan lakata elämästä itselleen, jota voi elää Jumalalle. Siitä eteenpäin tuon ihmisen elämästä tulee täysin uusi. Se jatkuu ikuisesti. Silloinkin kun kuolema ottaa hänet, se siirtää hänen vain fyysisestä maailmasta hengelliseen maailmaan. Jeesus sanoo, joka uskoo häneen elää, vaikka olisi kuollut. Tämä salaisuus meidän tulee tietää. Alussa sitä on vaikea tuntea, mutta salaisuus on, anna elämäsi Jeesukselle niin päivä päivältä näet, mitä hän siellä tekee. Tämä ei ole mikään vähäpatoinen päätös, se on merkityksellinen. Siis päättäkää viisasti seurata Jeesusta. Hänellä on juuri sellainen elämä, mitä tarvitset. Yltäkylläinen elämä. Elämä, joka jatkuu ikuisuuteen. Sillä elämä ei ole toinen kuolema. Silloin kun Jumala sinua. Aamen.